Mitäs helvettiä? Tuo kuului vartiopaikalta. Hälytyspojat! Perkele! Tuo pamaus kuului kyllä koko pitäjään. Käydään katsomassa, mikä siellä on hätänä. Miettinen ja Salo, jääkää te tänne suoja-asemaan. Muut, seuratkaa! No, mitä siellä on? Ryssän partio, herra kapteeni. Se vaan ilmesti jostain ihan tyhjästä. Ne huomas minut tässä. Oli pakko laukasta miina. Ari tuohon kai jäi. Loput juoksi heti pois. Vai niin. Vilkaistaan pikaisesti ympärille. Sitten meidän pitääkin purkaa tämä piilopaikka. Kuunnelkaa, minä käyn nopeasti ilmoittamassa radiolla, että irtaudumme. Odotelkaa te tässä sen aikaa. Sieltä niitä tulee! Suojaan! Tuli vapaa! Kaikki maahan! Kello 4. Tuntumaton maali 100. Kello 4. Vihollisen sotilas 100. Kello 4. Tuntumaton sotilas mies 50. Sotilas 100. Sotilas, on hoideltu. 9. Tuntematon mies 50. 5. Kaatui. Voi perkele, 4. Miettinen! On kuollut. Salo! Ryssää puskee suoraan tänne. Tulkaa mukaan, mennään radiolle. 5. Seuratkaa 1. 7. Seuratkaa 1. 5. Valmis. 7. Valmis.